No niin, huomenta. Tänään taitaa sataa. Niin on sitten ladannut eilen jo kaikki vehkeet. Katsotaas. Täällä on kello. Ja tää on jo valmiiksi talviajassa. Tää fikkari. Disco. Ja sitten mulla on tää aurinkokennollaturi nyt tuolla ulkona ihan, että jos se nyt sattuu lataamaan. Tällä powerbankilla saa kyllä ainakin yhden puhelimen täyteen. Tää maksoi 20. Toi oli vissiin 6 €, en ole varma, kun en ole itse sitä ostanut. Ja sit kynäpaperia. Eiköhän se lähde taas päiväkäyntiin. Ja ohhoijaa. Satepäivinä meille nukutaan. Roskikselta löysin tällaisen hyvän hengittävän vaatesäiliön. Ei vienyt ufot, vaikka mä oon varautunut kaikkeen.